Sanna Marinin aamiaiskohu sai sunnuntaina edelleen jatkoa, kun 300 euron aamiaistarvikkeet muuttuivatkin 850 kuukausittaiseksi ateriaeduksi. Ateriaetu on siis sisältänyt aamiaistarvikkeita ja kylmänä toimitettavia aterioita. Eli onko 300 euroa käytetty aamupaloihin ja loput 550 kylmänä toimitettaviin aterioihin. Kylmät ateriat eivät tarkoita mitään mikrossa lämmitettäviä eineksiä, vaan esimerkiksi sushi ja useimmat salaatit ovat kylmänä toimitettavia, joten pääministeriperheen kesärannan kaikki ruokailut on taidettu ulkoistaa veronmaksajien kukkarolle. Lyhyenä kertauksena homma alkoi viime viikon tiistaina, kun Iltalehti uutisoi Sanna Marinin maksattavan perheensä aamiaiset verovaroista 300 euron edestä kuukaudessa. Ateriaetu ei ole Marinin oma keksintö, mutta sen laillisuus on vahvoin perustein kyseenalainen, josta poliisi on aloittanut tutkinnan. Lisäksi Marin ei ole maksanut edusta veroja, vaikka verottajan mukaan kyseisen ateriaedun tulisi olla veronalaista tuloa. Perjantaina Marin ilmoitti Twitterissä keskeyttävänsä edun selvitysten ajaksi ja siirsi vastuun asiassa valtioneuvoston kanslian virkamiehille. SDP:n entinen puheenjohtaja ja pääministeri Antti Rinne kehotti uskollisia demareita aktiivisesti puolustamaan Marinia asiassa ensin SDP:n sisäisessä Facebook-ryhmässä ja tämän jälkeen voivotteli Marinin saaman kohtelun asiassa olevan epäreilua ja aneli myötätuntoa johtajalleen. Sunnuntaina tosiaan selvisi, että ateriaetu ei ole koskenut pelkkiä aamupaloja, vaan yhteensä Marin on saanut verovapaasti syötävää veronmaksajien piikkiin 850 kuussa. 850 tosin on toistaiseksi vasta alustava arvio ateriaedun keskimääräisistä kustannuksista kuukaudessa, joten summa voi vielä tuostakin nousta. Tämän selvitti taas ansiokkaasti Iltalehden toimittaja Jarno Liski, joka on joutunut asian julkistettuaan vasemmiston sylkykupiksi. Tere Sammallahti twiittasi vasemmiston epäjohdonmukaisuudesta maanantai-aamuna seuraavasti. Puhuuko vasemmisto Twitter tänään 1) siitä, kuinka vasemmistopoliitikot ovat käyttäneet niin merkityksettömän pieniä summia veronmaksajien rahaa henkilökohtaisiin hankintoihin, 2) siitä, kuinka oikeistopoliitikot ovat käyttäneet liikaa itse tienaamiaan rahoja vaalimainontaan. Politiikan tutkija Johanna Vuorelma twiittasi: vastenmielistä seurata, millaista mustamaalaamista ja pilkkaa toimittaja saa osakseen tutkiessaan kriittisesti vallankäyttäjien toimia. Kriittinen journalismi on liberaalin demokratian kulmakivi. Se ei ole olemassa vain poliittisen vastapuolen lyömiseen, vaan vallan vahtimiseen. Tuomas Enbuske kommentoi: sen olen tiennyt, että ihmiset ovat laumasieluisia typeryksiä, mutta enpä olisi todellakaan viikko sitten uskonut, että vasemmisto käyttää tämän viikon todella hyväosaisen verosluibailun puolustamiseen ja poliitikkoja tutkivan journalistin ivaamiseen ja potkimiseen. Hävetkää. On myös alettu epäilemään, olisiko Marin maksattanut viime elokuun ensimmäisenä päivänä kesärannassa pidetyt häänsäkin verovaroilla. Esimerkiksi päivän byrokraatti twiittasi: tietääkö kukaan, onko 1.8.2020 ollut muuta tapahtumaa kuin Marinin häät? Tästä ei voi vielä hypätä johtopäätöksiin, mutta kyllähän se vallitsevassa tilanteessa kysymyksiä herättää, kun samalla päivällä valtioneuvoston catering-hankinnoissa 23 000 euron piikki. Ja tästä liitettynä kuvakaappaukset todisteeksi. Kokoomuksen kunnanvaltuutettu ja yrittäjä Jokka Treskbeck: pääministerin käsi on olkapäätä myöden veronmaksajien taskussa. Härskiä. Menivätkö myös viime kesän häät ahkerien veronmaksajien piikkiin? Kuittien salaaminen täytyy lopettaa. Treskbeck jatkoi: mielenkiintoinen sattuma, Sanna Marin juhli häitään 40 vieraan kanssa kesärannassa 1.8.2020. Samalle päivälle valtioneuvoston piikistä löytyy 23 018 euron catering-lasku, vaikka valtioneuvoston kalenterissa ei ollut tuolla viikolla yhtään tapahtumaa. Mihin lasku mahtaa liittyä? Kansanedustaja Jani Mäkelä kommentoi: sen sanon aamiaisgeitistä, että epäilys häiden maksattamisesta yhteiskunnalla pitää selvittää. Marin ehti jo pari päivää sitten väittää julkisuudessa maksaneensa häät itse. Jos niin ei olisikaan, alkaa olla ohjelmassa pääministerin vaihdos. Myös viime vuoden vappuna on tapahtunut.
Matti Muukkonen kommentoi twiittiin, jossa kuvakaappaus vappupäivältä yli 600 euron ostoista. Näiden kaikkien laskujen sisältö on nyt käytävä läpi heti poliisin ja VTV:n toimesta. Nyt alkaa näyttää hyvin pahalta. Twitter-käyttäjä Antti Varis avautui kunnolla Marinin toiminnasta. Huuto naurua, voiko Sanna Marin enää alemmas vajota? Onko räikeämpää valehtelua? Harmaan talouden kitkemisellä yrittäjien veronkorotuksia ajavan hallituksen pomo nauttii lähes tonnin verottomasta työtehtäviin liittymättömästä kuukausiedusta veronmaksajien piikkiin. Kun se tulee ilmi, ensin salataan kuitit ja sitten valehdellaan summista. Vastuu yritetään kaataa virkamiesten syliin, kuten tavaksi on korona-aikana otettu. Itse pakoillaan vastuuta ja valehdellaan tietämättömyyttä. Samaan aikaan edellisen organisaation, eli valtioneuvoston kanslian, rahankäyttöä valvova sankari Tytti Yliviikari paistattelee mediassa ja huolehtii, kun Ranskassa veronmaksajat kustantavat myös hovimestarit ja pöytähopeat. Suomessa nöyrrytään buffet lounaisiin. Ei tule mitään tästä köyhästä ministeriöelämästä. Olenko ainoa, jonka mielestä tällä hallituksella ei ole nallekarkit oikeassa kipossa? Oman edun kahminta maistuu, rahaa on kiva jaella itselle ja kavereille, ääniä sopivaa ostaa tulevien sukupolvien hyvinvoinnin kustannuksella. Samaan aikaan teollisuutta ajetaan alas, ei saada työpaikkoja, työkykyiset siirtyvät eläkkeelle, kilpailukyky laskee ja velka räjähtää käsiin. Nämä sankarit polttaa rahaa muiden piikkiin, minkä kerkeää, ilman että kukaan laittaa vastuuseen. Jättäkää laiva. Mielenkiinnolla jäädään odottamaan, mitä Sanna Marinin kuittien summien takaa lopulta löytyy, jos ja kun asiat tulevat julkisuuteen. Luen vielä videon lopuksi parhaimpia Twitteristä löytämieni tunnettujen henkilöiden kommentteja asiaan. Hjallis Harkimo. Toverit, nyt riviin. Demareiden ylimielisyydellä ei ole mitään rajaa. Rinne kasaa joukkoja. Kunta huolehtii asukkaistaan kaikissa käänteissä ja valtio maksaa aamupalat. Ja vastuu on aina muiden, nyt virkamiesten. Tämä vielä pakko kysyä. Sanokaa yksikin muu työpaikka, jossa työntekijä perheineen saa ilmaisen aamiaisen. Kansanedustaja ja Tampereen pormestariehdokas Veikko Vallin kysyy, mitä seuraamuksia tulee, jos yrittäjä jättää ilmoittamatta 10 000 euron edestä luontoisetuja verottajalle? Iivan Puopolo, VNK eli valtioneuvoston kanslia. Etu on verovapaa. Verottaja, etu ei ole verovapaa. VNK, Lipposetkin söi. Lipposet, ei syöty. VNK, etu ollut 300 euroa kuukaudessa. Pääministerin esikunta, etu ollut 850 kuukaudessa. Ville Tavio toteaa, eli Marinin olisi pitänyt tienata noin 1 700 kuukaudessa enemmän ostaakseen nämä ateriat itse. Hyväksyykö keskusta ja Annika Saarikko vielä tämänkin? Päivän byrokraatti. Miltä tuntuu keskusta ja RKP tukea pääministeri Sanna Marinia? Kuinka paljon saa viedä oikeudettomasti ja verot pimittäen, ennen kuin teidän asteikollanne ministeri ei ole rehellinen ja taitava? Prosessioikeuden professori Mikko Vuorenpää, ihan yleisestä kiinnostuksesta kysyisin, miten verottaja normaalisti suhtautuu siihen, jos verovelvollinen on jättänyt tulojaan ilmoittamatta työnantajalta saaman neuvon takia? Ja vaihteleeko suhtautuminen kuka ties työnantajasta riippuen, ja jos vaihtelee, niin miksi? Jussi Järvinen. Kuittien salaamisen taustalla ei siis ollut pääministerin yksityiselämän tiedot, vaan peitellä se, että aamupalaviitteen alla maksettiin kaikki perheen ruokaostokset. Taitaa täyttää jo petoksen tunnusmerkit. Ei kai tässä muuta kuin soitto Niinistölle. Viitaten pääministerin eronpyynnön jättämiseen, joka tehdään presidentille. Tuomas Enbuske. Persut puhuvat maahanmuutosta. Miksi te puhutte aina vain maahanmuutosta? Persut puhuvat EU:n elpymispaketista. On verorahojen tuhlausta, että puhutte tuosta. Persut puhuvat korkean poliitikon mahdollisesta laittomasta veroedusta. Eikö teillä ole tärkeämpiä asioita? Sitten Paavo Väyrysen loistava hissikuva saatetekstillä. Etsitäänkö täällä uutta pääministeriä? Ravintoloitsija Henri Aleen. Aikoinaan muru sai sapiskaa tilintarkastajalta, kun emme perineet ruokarahaa henkilökunnalta, vaan ruoka oli ilmainen. Ei kuulemma ollut laillista. Mistä lie tuli mieleen? Arto Koskelo, jahas, Pyhä Sanna on toimittaja Liskin otteessa, ja se on sellainen ote,
että siitä pääsee irti vain taputtamalla tatamia. Oisko se Sanna Marinin valtakausi pikkuhiljaa taputeltu? Susanne Päivärinta, Marinin ateriaetu, onkin ollut noin 850 kuukaudessa. Noteeraisitko sä, jos jääkaappiisi tupsahtaisi vajaalla tonnilla safkaa kuukausittain? Kokonaissummaa ei kuulemma tiedetä, että sitäkin selvitellään. Pete Poskiparta, mites ne kriisiviestinnän ohjeet menikään? Myönnä virhe, pyydä anteeksi, maksa takaisin, homma käsitelty. Tässä on toimittu juuri päinvastoin. En kommentoi, en tiennyt, emme julkaise, kommentoimme vain sen ja niin edelleen.